Nosta kämmenet ohimoille. Kyynärpäät sivuille, avaa kainaloiden alle tilaa. Painalla kämmeniä kohti ohimoita ja kohota omaa päätä ylöspäin. Koukista sisään hengityksellä polvia, ulos hengityksellä paina jalkapohja talustaan, nosta kämmenien kautta päälakea ylöspäin. Nyt jätä pää kannatukseen, kevennä pikkusen taas polvia ja nyt voit ajatella, että pää kohoaa, selkäranka roikkuu. Vielä ponnista jalkapohjien kautta pää ylös ja nyt nosta kädet ylös. Paina jalkapohja talustaan, ojenna polvet, ojenna lonkat. Nosta istuinluut ylös, työnnä kämmenpohjaa ylöspäin. Hengitä sisään. Vielä ojenna. Kurota. Ja sitten laske kädet alas niin, että pyörittele ranteita. Anna sormien, olkanivelien liikkua. Ja nyt jos tuntuu silleen, että haluat ihanasti lähteä kurottelemaan eri suuntiin, anna koko selkärangan tulla mukaan ranteiden liikkeen kautta. Ja nyt oikein pyyhkäset vielä eri suuntiin tilan eteen, sivuille, taakse, ylös, alas. Ja voi tulla sellainen tunne, kun painallat kämmenpohjia alaspäin, jalkapohjia alaspäin, että hartiat putoaa, kasvot kohoaa ja vielä sieltä nostele poskipäät ylöspäin niin, että saadaan sellainen ihana vapun kasvojen kohotus.